Mä tuun. Miikolla kainalossa ottaa taaksepäin tuo haulikko äsken. Oli ylimääräinen haulikko. Haulikko äsken. Se on tässä mun naamen edessä toisella puolella sein. Hyppyhaulikko. Se oli siinä. Mutta vielä on lisää niin. Mutta mä nautin tuosta. Mä näen sen. Minne se on? Vähän siistiä, mä tapatin niinku tiimin yksi. Älkää sitten lähtikö tulemaan tänne päin, kun se tulee muuten vastaan teitä. Joo, mä tapan sen nyt. Kuoli. No. Siihen kuoli kaikki. Se ammuskelee sieltä. Mä en näe sitä. Miksi mä näe sitä? Mä kuulen sen niin selvästi. Mä tapoin sen crossbowilla! Mä tuun vähän... Mistä tuo granaatti tuli? Säi. Siinä se edustaa, mä näen. Hyvä, nokki. Oho! Tulee sieltä vasemmalta. Tulee se äijä. Sisälle vai? Ei, kun täällä pihalla vielä. Juoksee mua kohti. Ihan suora southwest. Tulee nostamaan sitä toistakaan. Ei, on tuolla puun takana. Nyt menee sinne taloa kohti. Mä näin. Talon takana. Mä näin. Nostaa kaveria. Nyt saat molemmat. Siitä. Vitu jees. Sitten äkkiä nostamaan meikä. Nice! Nyt ammul mua ottaa. No niin, ampunkin. Tatana. Äänen vai mennä? Osuun. Aika tuolla. Ota tuo eessä. Tässä. Mä knokkasin se! Anna sen olla. Jyvällä! Niin, ai tuolla, siellä on päällä toinen siellä tuolla. on vitun kaukana kivellä. Haetaan nyt Joo, siellä on, meni toinen just. Sininen tulo. Toisen maan. Pitäisikö mun puskea vähän täältä? Siellä. Tuolla ryömii yksi. Joo, niitä on 3 täällä yhteensä, niitä ei. Se on 2 sitten mais. No mun naattis. Mä näen ne 2 tyyppiä. Mä tapoin ne kummat. Yksi siellä talos vielä. On vai? Oh. Ai mun vieressä on tyyppi! Se juoksi tossa vitun pellolta. Mitä vittua? Niiden täällä mukaan äijä täällä. Vittu jos nähty ketään hetken. Vittua. Ai levetti miekkoa! Saanko sä kiskö? No niin! Varoitu, mä granaatin sinne. Siellä on 2 tyyppiä. Me pois, mä granaatin sinne. Niin mäkin. Siellä on 2 tyyppiä siellä. Nokis yksi. Kuoli. Tapoin. Nice. Nyt vaan ympärille, että ne kaikki kuuli tuo varmasti. En yhtään vittu säikähtänyt. Edespäin. Herra. Täälläkin on 3 reppua. Täällä on 3 kypärää kans. Eiku reppu. Molemmilla on 3. Vittu katto mua, mä avasin tuon oven, niin katto mua siinä. Voi vittu mä säikähdin. Kobe, vittu. Nokkasit yhden. Okei.
Onko sitten hyvä? Se on tässä pihalla jo näkyy. Joo näin on. Tota mä yritin.